Okei, what's up? Se on Jonne Kaksikko täällä ja tänään me käsittelemme Tuure Boeliusta. Nimittäin hän laittoi minulle Snapchatissa viestin, käyn kuselle 4 min. Ja mä laitoin hänelle, että taisit laittaa väärälle 2.d, nimittäin mä en itse ole Tuure Boeliuksen kaveri tai mitään. Mä en ole ikinä jutellut Tuure Boeliuksen kanssa, joten sen takia tää snappi hämmästyttää mua, että mitä ihmettä Tuure Boelius snappäilee mulle. Itse vuoden homo laittaa minulle, että hän käy kusella 4 minuuttia. Okei, mielenkiintoista, mutta mä en tiedä. Tarkoittiko hän, että hän palaa 4 minuutin päästä vai että hänellä kestää 4 minuuttia käydä kusella? Siinäpä meidän päivän pähkinä. Käykö hän istualtaan kusella, kun kestää niin kauan? Onko hänen vehkeet jäänyt pöntön kannen väliin? Onko hänellä virtsarakossaan ummetusta? En tiedä, koska Tuure Boelius ei ole enää snapannut minulle mitään tuon jälkeen. Itse Aesto HDkin naureskeli asialle, kun kerroin hänelle tästä hauskasta jutusta. Ja muuten, jos ette ole tilannut Aestoa, niin käykää tilaamassa. Vaikka Aesto renttääkin teidän ihania lempitubettajia, niin kannattaa aina tilata hänet, koska Aesto on elämä. Aesto on YouTuben jumala. Varsinkin Suomituben, kun Suomitubeskene on deal. En välttämättä edes sano mistä, koska kaikkihan se jo tietää. Mutta se on moro.